aave kummittelee yhä Euroopassa. Kommunismin aave. Kaikki Euroopan unionin mahdit ovat liittoutuneet pyhään ajojahtiin tätä aavetta vastaan. Paavi ja komissaarit, Merkel ja Katainen, Suomen äärioikeistoradikaalit ja Saksan poliisit. Tästä tosiasiasta seuraa kaksi johtopäätöstä. Yksi. Kommunismin tunnustavat yhä kaikki Euroopan valtiot mahdiksi. Ja kaksi. Kommunistien on jo aika avoimesti esittää koko Euroopan unionille katsantokantansa, tarkoituksensa, pyrkimyksensä ja panna tuota kommunismin aaveista tekaistua tarua vastaan uusi oma manifesti. Kommunistit taistelevat työväenluokan lähimpien välittömien tarkoitusperien ja etujen saavuttamiseksi. Mutta EU-vaaleissa he puolustavat samalla myös työväenliikkeen tulevaisuutta. Kommunistit kannattavat kaikkialla jokaista edistyksellistä ja vallankumouksellista liikettä, joka on tähdätty vallitsevaa unionia ja sen uusliberalistista politiikkaa vastaan. Kommunistit pitävät halveksittavana salata mielipiteitään ja aikomuksiaan. He selittävät avoimesti, että heidän päämääränsä voidaan saavuttaa ainoastaan kumoamalla koko nykymuotoinen EU ja tähänastinen yhteiskuntajärjestelmä. Laviskoon vallassa oleva eliitti, troikka ja leikkauspolitiikkojen laatijat. Meillä ei ole kerta kaikkiaan mitään menetettävää muuta kuin EU-sopimusten kahleet, ja meillä on voitettavana vain koko Eurooppa.